Torinässät ensimmäistä kertaa kotiyleisössä eteen tällä kaudella. Startti oli erittäin positiivinen. Lähes paras mahdollinen, 2 pistettä Lukolta oli enemmän varmasti kuin moni kannattaja uskalsi toivoa. Näin on kaikki valmista. Ässät aloittaa Mika Niemen johtamalla ykkösketjulla. Sitä on vastassa Jypin kolmosketju, jonka sentterinä Anssi Löfman. Kiekko keskelle ja näin on ottelu käynnissä. Gary Staffordille peliväline ensimmäisenä ja Ässät lähtee maltillisesti rakentamaan ensimmäistä hyökkäystään. Tässä lähtee siirto laitaan Eero Elolle. Mikko Luoma pääsee väliin. Nyt on 2-1 jo, ainakin puolittainen sellainen kehittymässä Jypin kenttäpäätyyn. Eero Elo menettää kiekon ja Jyp pääsee väliin. Aleksi Salonen ei kuitenkaan pysty voittamaan siniviivaa ja siitä lähtee Eero Elon kiskaisu. Se on painava, mutta lentää maalin yli AHL Springfield Falconsista, joten tuttu mies vastapuolella. Mikko Mäenpää lähettää maalille ja nyt on maali edessä. Paljon ruuhkaa. Antti Aatinen runnoo paljonkin kertaa ja Rasmus Linne näyttää jo hetken aikaa siltä, että hän ei ainakaan tiedä missä kiekko on, mutta kyllä se hyvinkääläisen varusteissa on. Antti Aatinen etunenässä hätyttelemässä Ässien maalia. Linne kuitenkin pysyy aika rauhallisena ja pitää oman ruutunsa. Nyt epäonnistuu Jypin purku ja tästä pääsee Ässät hyökkäysalueelle. Hansen rauhoittaa pelin. Saarela. Saarela lähettää maalille ja Jarno Kärki niittaa liigauransa ensimmäisen maalin ja Ässät johtaa tällä ylivoiman lausumalla peliä 1-0. 9:52 vanhenee Isomäen ilta ja 32 sekuntia puolestaan Luoma rangaistus. Jarno Kärki saa nauttia kyllä Saarelan upeasta tarjoilusta ja tästä lähtee kiekko takareunalle sikäli kun Kärki sellaisen omistaa. Hubacek. Pilman on keskustassa Perlin maalin takana. Hubacek uudelleen ja nyt tulee viivasta paikka Tuppuraiselle ja tolppaanko tämä osui vai torjuiko Rinne? Mäenpää. Nyt on Uusitalo vapaa mies, mutta 5-4 vasta ylivoima jatkuu, kun Perlin laukoo maalin ohi. Kärki, tyylikäs haltuotto jalalla, vaikka syöttö jää vähän taakse ja sitten pamahtaa. Austin Smith jää kentän pintaan. Taklaus oli komea, mutta se on valitettava, jos Smith tässä nyt itseään pahemmin loukkaa. Tuppurainen siirtää maali edustalle, mutta ei tule tästäkään tilanteesta tasoitusosumaa Löfmanin lavasta. Ja nyt pääsee Ässät läpi. Austin Smith karkaa, kun Salonen pelaa epävarmasti viivalla. Ja Smith nostaa ohi, mutta miten reagoi tuomaristo Frankkari? Tappiotaan Kalpalle ja Spolm johtaa edelleen Tepsiä 1-0. Nyt lähtee Austin Smith vauhtiin. Oikean kautta Smith rystylle ja 2-0. Jyp on vienyt erää lähes täysin tähän asti, mutta se on se yksi tilanne, kun Austin Smith karkaa läpi ja pääsee kokeilemaan rankkarista. 2-0, kun ottelua on pelattu. 26.5 minuuttia. Austin Smith avaa maalit. Eipä savakkaan muuten maalitiliä, vaan teki maalin jo Raumalla. Saarela tulee hienosti ohi ja tulee tekopaikkaan asti syöttää ja loistava on tarjoilu. Mutta tästä ei synny seuraavaa osumaa. Jarno Kärki ei pysty toista maaliaan tähän otteluun tekemään. Kotiyleisö ei tällä hetkellä nyt kovin riemuissaan ole, kun Ässät ottaa vastaan tällä hetkellä. Salosen laukaus, Ojasen ohjaus menee kuitenkin, Ikosen ohjaus menee kuitenkin kulmaan. En tiedä kuka on Ojanen ennen kuin kukaan ehtii kysyä. Siinä tulee Perlinin vanhanaikaisyritys, mutta Rasmus Rinne ei kyllä tästä pahemmin hätkähdä. Vakuuttavaa peliä pelaa Rinne Ässien maalilla. Tuppurainen Perlin. Tuppurainen ränniin. Mäenpää odottaa toisella puolella. 10 sekuntia jäljellä kiekko Niemelle ja tämä tulee kyllä Ässille riittämään. Meneekö vielä tyhjiin? Kyllä! Sami Lähteenmäki 3-0, 4 sekuntia. Ennen spektaakkelin loppua IAS ottaa 3 pistettä. Se nyt oli selvää kyllä jo hetken aiemmin. Sami Lähteenmäki 3-0 ja IAS ottaa puhtaan komean voiton tänään. Agren voittaa Ässille
viimeiseksi jäävän aloituksen ja Rasmus Rinne pelaa liigauransa 5. nollan pelin.